Katso, Simba. Kaikki, mitä valo koskettaa, on kuningaskuntaamme. Wow. Hallitsijan aika nousee ja laskee, kuten aurinko. Eräänä päivänä aurinko laskee minun hallinnolleni ja nousee sinun kuninkuudellesi. Ja tämä kaikki on minun? Kaikki. Kaikki, mitä valo koskettaa. Entä tuo varjoisa paikka? Se on rajojen ulkopuolella. Et saa ikinä mennä sinne. Mutta luulen, että kuningas saa tehdä mitä vaan. Kuuluu kuninkuuteen muutakin kuin hauskanpito. Muutakin? Simba. Kaikki näkemäsi elää yhdessä herkässä tasapainossa. Kuninkaana sinun on ymmärrettävä tämä. Ja kunnioitettava kaikkia olentoja, ryömivästä muurahaisesta loikkivaan antiloopiin. Mutta isä, minä syömme antiloopia. Kyllä, Simba, mutta minä selitän. Kun kuolemme, ruumiistamme tulee ruohoa, jota antiloopit taas syövät. Ja siten kuljemme kaikki yhdessä tällä suurella elämän tiellä.